Sami Johansson, torstai-aamutreenit alkaa olla paketissa. Minkälainen meno? Hyvä meno, että vähän pallotatsia ja vähän liikkeitä saatiin hiottua tuossa kentällisten kuntoon, niin hyvä siitä tulee. No, eilen oli välipäivä. Mitä kaikkea puuhasitte? Me käytiin tuolla yhdellä koululla vierailemassa. Sitten ehti vielä kaupungilla pyörähtää ja sitten illalla katsottiin leffa ja vähän noita kirjahommia sitten vielä illalla. No, 3 alkusarjapeliä paketissa ja sä oot ainoa pelaaja, joka on tehnyt Suomen joukkueesta maalin joka pelissä, eli jyvä on löytynyt. Ai ja, joo, en ole kyllä totakaan knoppitietoa tiennyt ennen tätä, mutta joo, ihan kivasti saatu paikkoja luotua ja ne on osunut mulle ja kiva, että on mennyt sisään. No, huomenna vastasi sitten puolivälijärjessä Saksa, minkälaisia ajatuksia siitä? Tiiviisti puolustaja varmaan ennakkoluulottomasti lähtee haastamaan meitä fyysisesti, että tarvii olla valmiina.